Häkkiradio erikoisreporteri Teemu Toropainen tässä näin. Ja bongattiin täältä BISM-kisoi seuraamasta Pakkaleeni Teemu, Turun oman mies. Ruskeavöinen jujutsuka tätä nykyy, et osallistunut tänään kisoihin. Tunnetaan mattotaiturina. Onko tämä joku erityinen syy, miksi ei ole mies matolla tänään? No on siihen varmaan erityinen syy, että oli tosiaan toi Gage tuossa 2 viikkoa sitten. Niin on tässä nyt tehty vähän muuta kuin reenailtu. Ja sit kun ei ole tehty oikein sitä reeniä, niin on vähän niin kuin paikat alkanut prakaa. Et löytynyt semmosia vammoja, mistä mä en edes tiennyt, mutta ei ne nyt mitään niin suuri ole. Mutta ehkä vähän motivaatiokysymys enemminkin. En mä lähde kisoihin silleen, että lähdetään nyt katselemaan, mä lähden voittamaan. Nimenomaan, eli jos ei ole kunnossa, niin sitten ei mennä ollenkaan. Just näin. Ja mitäs viime Gatesista jäi mieleen? Ilmeisesti nappasit luovutusvoito Toeholdilla käsittääkseni silloin. Itse en ole matsia nähnyt, mutta näin on kuullut. Joo. Damian Lapillus Ranskasta. Kova, tosi kova jätkä. Myös brassijutsumies, purppuravöinen. Matsi ei mennyt niin kuin suunniteltiin, mutta matsi meni hyvin. Ei mennyt niin kuin suunniteltiin, mutta hyvin. Suunnitelma oli se, että heti kun pääsee iholle, niin viedään se kaveri tonttiin. Mut se olikin aika vahva. Ei vietykään. Sitten siinä hetken aikaa katseltiin pystyyn ja sitten tuli paikka hyökkää siihen jalkaan, niin mä sitten hyökkäsin siihen jalkaan. Eikä siinä muuta. Okay. Ja sanoit tuossa tosiaan, että ei ole nyt sitten, että et ole täällä näin, että tuntuu siltä, että on vähän paikkoja prakannut. Oletko päässyt nyt muuten sitten reenaamaan? Oletko jotain muuta treenannut nyt sitten? Että miten sulla on treenit mennyt tässä niin kuin ylipäänsä muuten? No, reenit on mennyt siis todella hyvin. Ja tuohon keitsiin reenattiin tosi paljon ja intensiivisesti. Mutta mä kuitenkin kävin vähän painin myös jujitsuun ja näin poispäin. Mutta en mä nyt keitsin jälkeen ole ihan semmoista pientä perusjumppaa käynyt vähän lyömässä ja ihan vähän jujutsuun ja vähän jopa puntilla silleen, että laatikot pysyy tallessa. Just. Mut joo. Niin justiinsa. Okei, mitäs miehellä seuraavaksi sitten? Niin, se menee kyllä ensi vuoteen se menee, että alkuvuodesta sitten otellaan taas ja tavoite on se 4 matsia ensi vuoteen, että ei siitä sen enempää. Ei ole mitään niinku kaavailuja vielä siitä, että koska ja missä mies nähdään seuraavan kerran? Alkuvuonna nähdään todennäköisesti ja ainakin Turussa sitten näkee itsit, uskoisin ainakin näin. Mutta katsotaan, missä alkuvuonna sitten otellaan. Sitä ei vielä tiedä. Okei, Teemu, mutta meikäläinen kiittää haastattelusta ja tsemppi jatkoon. Yes, kiitos.